Se on Mandatory Uncle, aka Unkkis. Ja tää on mun ensimmäinen video. Tää kertoo mun diettaamisen aloittamisesta. Mä oon jotenkin koittanut vlog-tyylisesti pitää sitä yli ja rakentaa siitä jonkun video. Nyt 2 viikkoa diettiä takana. Video lähtee periaatteessa ensimmäisestä päivästä liikkeelle. Tai dietin ensimmäisestä päivästä liikkeelle, kun se tästä lähtee rullaan. Siinä videosisältö on silleen, että siinä on punnitusta, InBody-mittausta, vähän maksimei, mitä mä oon ottanut. Ja jotain löpinää liittyen diettaamiseen ja kaikkeen muuhun. En mä tiedä, mä en oo mikään fitness-influenceri. Mä teen asiat omalla tavallani. Mä tiedän jonkun verran asioita, mutta mä myöskin teen paljon asioita eri tavalla, kun mä tiedän, että pitäisi tehdä. Ehkä niin kaikkien tulisi tehdä. Kaikkien kannattaisi varmaan löytää se oma tapa siihen painopudotukseen ja kaikkea. Mä näin joku video, missä joku äijä juo 2 kertaa aamusta jotain kananmunavalkuaisia ennen treeniä ja treenin jälkeen. Ja sit se syö mitä se haluaa loppupäivätyyliin. Ja en mä tiedä, jokainen tekee mitä tekee. Tärkeintä on, että yritetään pysyä terveellisen ja nauttia elämästä, I guess. Joskus joutuu uhraamaan toista, että saa toista ja silleen, että mut that's life, I guess. Nyt niinku video pari. No niin, se on juhannuksen jälkeinen maanantai. Likainen tiskipöytä. Vähän ankea ilma. Toi näyttää, että siellä paistaa aurinko, mutta siellä ei tosiaankaan paista. Tänään mitataan. Lähtöpaino, dieetti alkaa tänään. Just herännyt. Tosiaan aamusi hyvä mitat paino yleensä, koska silloin se on hyvin vertailtavissa itsensä kanssa. Sen jälkeen kun on käynyt virtsaamassa, niin on hyvä mitata paino. Sitten se pitäisi olla vertailutulokset keskenään, niin pitäisi olla aika samat. Ja se näyttää 88,6. Tämmönen aamu vähän kuiva lähtökohtani. Tommonen mä flexaan. Täällä jenkkakahvoisurasvaa reilusti. Mulla jotenkin silleen, ihmisillä jakautuu rasvaa erilainen. Mulla ei yläkroppaa tuu niin paljon, paitsi tähän. Sitten vattas on jonkun verran. Sitten täällä reisissä on aika paljon. Takapuolessa on jonkun verran. Jos jännittääkin, niin no. Kyllä siellä on hyväkotoveriset bokserit, niin kyllä kuin meissä. Joo. Ja tässä nähdään vähän niinku meitsi tyypillinen aamiainen. Normaalisti saattaa olla joku 6 munaa, nyt on 3 ja sitten periaatteessa 3 munan proteiinit on korvattu tuolla proteiinivanukkaalla, koska kananmunasta tulee niin paljon rasvaa. Sitten siinä päällä on tommoista Franks, tää nussii, tää on niinku god damn, elämän eliksiiri, varsinkin dietillä. Täällä on kaloreita joku 30-100 grammaa kohden, niin se on niinku melkein semmonen määrä, että sitä edes laskee, kun sitä tuossa olisi joku 10 grammaa. Ja sitten 100 grammaa raajuustoa, niin tuossa proteiini joku 52 grammaa ja muuta silleen rasvaa ja hyvin vähän hiilihydraatteja. Mä huomaan, että sillä ainakin pysyy nälkä lounaaseen asti tosi hyvin pois. Ei mitään kummosta, mutta näillä mennään 483 kaloria. Tosiaan ennenkin dietannut ja näin poispäin, mutta se on hyvä, että siitä on niin pitkä tauko, että nyt mulla on viikon pekkasvapaat tähän kesälle. Mä pystyn hyvin totuttelemaan tähän. Mulla on valmiiksi tehty jonkun verran ruokaa, mitkä on silleen, että kalorit pitäisi mennä noin 600 kaloria per ateria. Ja sit aamupalassa on joku 500 about terallaa. Sitten iltapalaksi jää loput 200 ehkä. Aika radikaali. Mä tiputan 2000 kaloria. Ehkä 2200. Mä annan sen silleen heitellä, koska mä haluan, että tää on niinku mahdollisimman luonnollista. Ettei tästä tule semmoista, mitä aikaisemman dieetillä ollut, että mä kyttään niinku viirun tarkkaan ihan kaikkea. Mut silti silleen, että mä en lähde lipsuun niinku siihen, että mä söisin kauheasti herkkuja tai että se niinku olisi mitään cheat dayta. Tosiaan mun normaali kulutus on jossain 3700, ehkä 4 tonnissa, riippuu kuinka paljon askelia tulee töissä ja siitä, että kuinka paljon
tulee muuten rehattua sit kuntosaliurheiluun ja sit työskentelyohjeelle tuleeko juostua tai tämmöstä. Tänään mennään käymään inbody-mittauksessa. Siellä pitää olla 4 tuntia ravinnotta. 2 tuntia. Mä ajattelin, että mä oon vähintään 4 tuntia, että tulee kaikki todennäköisimmät tai ne parhaimmat mittaustulokset, mitä siellä voi tulla. Tai lähimpänä totuutta. Ilmeisesti se laskee kaiken sisäiseksi rasvaksi. Semmosen ylimääräisen painon esimerkiksi vattalaukun sisällä ja tämmösen. Niin mä en oo 4 tuntia syömättä. Vähän jännittää. En oo koskaan kuvannut mitään, en ole koskaan haastatellut ketään tolleen. Tiedä, saadaanko me mitään haastattelua? Mä sanoin, että mulla käy se, että jos saadaan kuvat pelkkä toimenpidekin. Siihen ei oikein sit reagoitu siinä puhelussa. Mua jännittää se puhelukin vähän omalla tavallaan, jos pitää kysyä tommoista asiaa, mikä on itsellä niin jotenkin luonnoton juttu. Mutta kysyin kuitenkin ja tänään mennään sinne, mulla tulee kaveri kuvaamaan. Sitten saadaan vähän tietää, että kuinka paljon mä voin edes pudottaa painoa ilman, että mulla lähtee lihasmassaa ja kaikkea muuta. Tänään mennään inbody-mittaukseen. Ollaan tultu tän Porin kirsikkapalveluille. En oikein tiedä mitä muuta tekee. Löysin netistä tiedon näistä inbody-palveluista. Saa mitattua. Dieetti alkoi tosiaan maanantai, nyt on keskiviikko. Katsotaan kuinka paljon rasvaa, katsotaan mitä muut tietoa saadaan itsestä pihalta ensimmäinen kerta kun mä koskaan käyn. Otetaan muutama kysymys tosta paikapitäjältä ja näin. Eikä siinä se enempää mennään kattoo. En oo tosiaan ikinä kuvannut mitään tämmösiä videoita, jotka on mun mielestä todella jännittävää. Se on ehkä enemmän hygieniasyistä pyyhitään. Kukka näyttää välistä, ne ei pääs nojaantumaan. Mitataan painoasi. Pysy paikallasi, äläkä tartu kahvoihin. Painon mittaus on valmis. Siihen voi laittaa puhelinnumeron, että jos tulee uudestaan tällä samalla koneelle, niin se piirtää tänne mittaushistoriaa. Okei. Tai sitten vierasmittaus. Laita kantapään takaosan elektrodeihin. Tartu kahvoihin. Aseta peukalosi soikeisiin elektrodeihin. Pidä käsivarret suorina. Vältä käsivarsiesi ja kehosi sivujen välistä kosketusta. InBody-testisi alkaa. Pysy paikallasi, äläkä puhu testin aikana. InBody-testisi on valmis. Sitten voit laittaa kahvat ja vähän niitä tietoja siitä sitten. Joo, laitan sukat. Sä lukkasit sukat jo vai kengissä? Tämä paperin tärkein ruutu on tämä. Okei. Eli tämä kertoo se viskeraalirasvamäärän. Ja sullahan se on tää vaalea harmaalla alueella. Eli silloin se on oikein hyvä. Onko viskeraalirasva, niin onko se sitä rasvaa, mikä on kerääntynyt tuon suolien ympärillä? Tai Juu, sisäinen ympäri. Juu. Okay. Ja se on just sitä rasvaa, mikä on vaikea saada pois. Okay. Kun sanotaan, että lajuhoiläskejä, niin niillähän voi olla viskeraalirasva täällä, vaikka ne näyttää muuten tosi hoikilta. Okei. Joo. Mutta tää on tosi hyvä. Ja sitten nämä imparipisteet kertoo niinku kehon semmoisesta niinku kokonaisvaltaisesta tilanteesta, että mitä korkeimmat ne on, sitä paremmin se sun kroppa voi. Ja no, jos on paljon lihaksia, niin se voi olla jopa yli 100. Okei. Ja mulla se on 90. Joo, mutta se on tosi hyvä luku. Joo, vaikuttaa hyvältä. Mä oon saanut mistään testistä näin hyviä tuloksiakin. No niin. Mä oon joskus saanut kans teistä hyviä tuloksia, mutta en enää vuosikausia. Sitten täällä, jos katsotaan, niin tää näyttää sulla painokontrolliksi 1,9 kiloa. Eli sen verran se niinku suosittelisi sua laihduttamaan. Mutta sitten taas, jos katsoo niinku kokonaiskuvaa, niin en mä näe tuommoista 1,9 kiloa missään. Joo, mulla olisi enemmän niinku tarkoitus ottaa niinku rasvoja pois silleen, niinku, ehkä vähän radikaalimmin silleen kehorakennusmittakaavassa, mutta ei kuitenkaan silleen, niinku, ihan sinne päätyy asti, mutta silleen, että sais lihaksen säikeet ja tämmöiset kaikki näkyviä paremmin. Joo, no sit se on ehkä
Ja sitten tämä lihasrasvadiagnoosi, niin kun tän nyt piirrettäisiin kynällä viiva ja sitten näitte mustien, niin tästä tulee D. Eli silloin se tilanne on hyvä. Okei. Et lihasmassaa on enemmän kuin rasvamassaa ja painoa. Kun toisillahan se on sillä lailla, että lihasmassa voi olla jo täällä, mutta sitten paino onkin täällä, rasvamassaa täällä. Ja jos me lähdetään kynällä piirtämään, niin siitä tulee C. Aivan. Tuossa näkyy PMI ja rasvaprosentti on 16,8, mikä on normaali. Mä ajattelin, että se olisi jossain yli 20. Mulla on semmoinen ajatus, mutta ei se sitten vissiin ole. Ei se ole 16,8. Okei, kui tarkka tää on? Että kuin niinku luotettava tulos tämmöisissä laitteissa on? Siis kyllä se on aika tarkka. Toki tämä on ollut silloin, kun mä otin tää laitteen, niin tämä on ollut niin markkinoiden paras. En tiedä, en ole seurannut sen vertaa, että onko tullut sit uusia, mutta kun se korona kun tuli, niin sehän sotki tosi paljon niitä. Et voi olla, että ei ole tullut. Ja Motivira ja tommosetkin, niin niilläkään ei ole enää niin toimintaa tällä saralla. Okei. Mutta kyllä se Niin, varmasti, voi olla niin siis joo. joo, ehkä jotain, mitä näyttää, että mennään johonkin vetelinlumaan ja tämmöisiä, mitkä maksaa 300 €, niin ne on varmasti vielä luotettavampia, mutta mun mielestä tämä on hyvä niin siis tavallaan ohjenuora niin siihen, jos haluaa saada niitä tuloksia ja nähdä sitä. Kun mulla oli itsellä kanssa jossain kohtaa, että mulla näytti vaaka-aine, että mä oon lihonnut 300 grammaa. Ja sehän on nyt aina ihan katastrofi. Niin sit mä rupesin käymään impanimittauksista, niin mä olinkin laihtunut 100 grammaa ja mulla oli tullut lihaksia lisää, niin sehän ei näy siinä vaakalla. Niin. Mutta tää näyttää sit sen. Sitten sitä on tosi vaikea niinku omaa kehoa katsoa, koska se jotenkin ilmeisesti menee myöhässä se, että jos sä katsot peilistä sitä, että onks mä nyt kiinteämpi, onks mä nyt mistä kohtaa mitäkin, ja sitten se heittelee niinku siinä, että mikä päiväkin on, niin kuinka paljon nestet kehossa ja kaikkea muuta, niin kyllä tää on varmaan tosi hyvä siihen, että pystyy niinku seuraamaan reaaliajassa kaikkia näitä arvoja. Juu, ja se, jos niinku, voidaanhan me testata, että jos sä menet syömään oikein tukeva lounaa ja katsotaan uudestaan, niin voi olla saadaan viskeraalirasva kohoamaan, koska sehän laskee sen kaiken vatsasisällön niin kuin viskeraalirasvaksi. Että on se sitten vettä tai mitä se on. Et sen takia mä sanoin, että olisi hyvä olla syömättä ja juomatta se muutama tunti ennempää. Mä oon ollut 4 tuntia. No niin, se on ihan hyvä. Sitten täällä on tää lihastasapaino. Eli sulla on oikeassa kädessä 4,17 ja vasen käsi on 4,28. Onko sä vasuri? Ei. Mä oon oikea käteen. No niin, mutta sulla vasen käsi on niin vahvempi. Joo. Keskivartalossa 31,7 kiloa lihaksia. Ja samalla sulla vasen jalka on vähän vahvempi kuin oikea. Mutta ei nyt mitään niin, siis semmoista merkittävää. Joo, eikä tasaiselta niin. Ja täällä näkyy sitten nestetasapaino. Ei ole turvotuksia. Että jos se olisi täällä, niin sitten olisi turvottas. Joo, silleen suomeksi. Niin. Joo. Nää kuin tarkkoja nää perusaineenvaihduntaa? Kyllä se aika tarkkaa on, kun silloin kun mä itse kokeilin että just niitä rasvoja kanssa pois ja sitä lihasmassaa, niin kyllä ne aika hyvin pitää, että niillä pääsee sitten niinku tuloksia. Joo. Nyt taas jos tää on niinku perusaineenvaihduntaa varten, sä tarvit noin paljon kaloreita. Niin, ja sitten tietenkin jos sä teet joka päivä hirveät treenit ja jotain aerobisjumppaa sinne vie, niin silloinhan tarvii saada lisää. Joo. Mulla on tällä hetkellä, mä pidän tuosta 1900-2100 mun päivittäinen kalorimäärä, mutta voi olla, että se nyt nousee hiukan sitten, kun menee taas Pekkasten jälkeen töihin, niin tulee vähän enemmän askelia sun muuta. Joo, täällä on tää suositeltava kalorisaanti on 3061 kaloria. Joo. Sanotaan, että mulla pysyy, itse mä oon huomannut, että mulla pysyy paino siinä, että jos mä syön joku 4000, niin mulla pysyy paino niin kuin samana. Et ilmeisesti se, että liikun aika paljon, työ on fyysistä ja sitten tulee käytyä salilla paljon ja käveltyä ja juostuukin jonkun verran, niin siinähän sitä
tulee kulutusta aika paljon. Mutta täällä on kaikki proteiinit, mineraalit, kehorasvahan, ne on normaalit. Ei ole mitään, tasapainossa ei ole mitään häikkää, kaikki on tasapainossa. En mä ajatellut, että ihan hirveästi mitään olisikaan vinksallaan, sen verran hyvät elämäntavat ehkä ainakin omasta mielestään, niin ihan monella onkin omasta mielestään hyvät. No, ihan siistiä. Kuka tämmöisestä voisi hyötyä? Mä en tiedä, vastasitko sä siihen jollain siis tapaa? Tästähän voi hyötyä kaikki, ketä on oman kehon niin terveydentilasta kiinnostuneita. Kuntoilijat, laihduttajat, ikäihmiset, mutta toki ikäihmisillä on sitten taas paljon, että jos on sydämetahdistin tai sit on amputoitu joku, niin silloinhan tämä ei ole mahdollinen tämä laite. Mikä se toimintaperiaate tuossa laitteessa niin on? Niin, no siellä kulkee se sähkövirta. Pää on ainoa, mitä se ei tietenkään kierrä, koska siellä on meidän kova levy, niin se ei ehkä tykkää sähköstä. Niin se kiertää siellä ja sitten se tekee ne laskelmat sieltä. Mikä tämmöisen niin hinta? Sanoit, että semmoiselle vesiupotusjutulle, semmoiselle niin monipuoliselle, mikä voisi ehkä jollain tapaa vähän parempi, niin se olisi jossain 300, mutta mistä tämmöisten hinnat menee? No, mulla on ollut se 30 €. Joo, eli siis silleen todella helposti saatavissa kaikille. Joo. Että kuka vaan melkein pystyy tulemaan, jos on kiinnostunut. Se on hienoa. Kauan teillä on ollut tämmönen, sanoit, että aika kauan ilmeisesti, ja sitten mitä muita palveluita niin tarjoatte, että minkä alan firma tää on? Toi Kirsikka-palvelut on niin kotihoitoalan yritys, että tehdään kokonaisvaltaista hoivaa, palvelua tarjotaan ikäihmisille ja sitten tehdään kodisiivaukset, ikkunoiden pesut. Ja tämä Impari-mittaus, olisiko tämä ollut meidän 5 vuotta? Okei. Onko tuo tuonut paljon niin asiakkaita? Kuinka usein täällä niin käy ihmisiä tuossa mittauksessa? No kyllä siinä ihan sillä säännöllisesti käy semmosia, kun kävi silloin alkuunkin. Ja toiset ostaa sitten useamman mittaus kerran suoraan, että sitten niitä tulee tultua ja yrittää sitä motivaatioa sit saada. Okei. Kun se on sitten taas minun mielestäni, jos sä saat oikein huono paperi, niin se motivoi sua tekemään asioita paremmin. Ja jos sä saat oikein hyvä paperi, niin sekin motivoi, koska sä haluat vielä paremmin. Joo, mullakin on Mä meinasin, että mä olin tiputtanut painoa 20 kiloa. No älä nyt kuitenkaan lähde sillä linjalla. Joo, että nyt niin kyllä se on varmaan lähemmäs ehkä sitä 8, jos 8 kiloa mä koitan sitten. Se on varmaan helppokin saada. Jotenkin silleen, just että kun seuraa vaan painoa ja seuraa peilikuvaa ja sit sanotaan, että ehkä tuntee jopa katsoo johonkin sovellukseen, mihin mittaa kaloreita, niin siinä tulee joku päivä joku 5000 ja tuntee semmoista niinku mielipahaa siitä ja sitten katsoo peiliin ja tuntee ne omat jenkkakahvat ja tai tämmöistä, niin sitten siinä tulee helposti semmoinen, että hitto, että onpas mä niinku hirveässä kunnossa. Ja tää on tosi hieno tämmönen mittaus, koska tää tuo niinku perspektiiviä siihen, että hetkonen, että eihän asiat nyt oo niin niinku huonosti, mitä sitä niinku ajattelee. Joo, mä ajattelen itse kanssa sitä, että toi aivot antaa sulle väärää peilikuvaa jonkun aikaa. Että sä et näe itse sitä muutosta, kun sitten taas ulkopuolinen ihminen näkee sen. Ja ehkä tarvitsisi niinku sitä, että kun mulla on semmonen taipumus, että mä katson itteni peilistä tosi paljon. Että aina kun mä näen peilin, niin mä saatan olla siinä silleen tälleen tai jotain muut. Niinku. Ja joskus se miellyttää ja sitten se vaikuttaa tietysti mielialat ja kaikki tämmöiset tosi paljon. Ja mä tuun tosiaan, en tiedä kuinka paljon mä nyt otan painoa pois, mutta älä nyt ainakaan 20 kiloa. En mä 20 mun tarvitse huolestua sinusta. Joo, okei. Ehkä me ei mennä siihen, mutta mennään näin ja mä palaan sitten takaisin, kun on jonkun verran lähtenyt pois, niin katsotaan, että onko terveydentila mennyt huonompaa vai parempaa suuntaan siitä. Joo, ja sitten semmonen juttu, että nyt kun sä menet kotiin, niin sit sä hävität se vaaka sieltä. Okei. Onko niin? On, koska vaaka on mun mielestä aivan turha kapistus silloin varsinkin, jos niinku treenataan, niin siitä ei tule mieli pahaa, kun se paino on noussut, vaikka todellisuudessa se olisi tippunut. Joo, mä ajattelin, että mä pidän vaakakoton, niin mä käyn kerran viikossa ja sitten mä kuitenkin koitan pitää mielessä sen, että siinä on se nestetasapainoheittely ja kaikki muut ja lihasta saattaa kasvaa ja sun muuta, niin mä koitan pitää sen mielessä, mutta mä koitan olla ahdistumatta. Okei, mulla ei ole niin suurta ongelmaa sit siltä, että jos ei se liikukaan ihan hirveästi, kun mä tiedän, että jos mä teen asiat oikein, niin silloin oikeita asioita tapahtuu mun kehossa ja mä oon niin paljon
itse tykännyt tutkia kaikkea kehorakennusta, painonnostoa, kaikkea tämmöistä, että mä pystyn selittämään se hyvin itselleni, että minkä takia se paino ei ole sieltä lähtenyt välttämättä tippumaan. Mut haluan silti pitää jotain semmoista henkilökohtaista seurantaa myös yllä, muuta kuin tää. Joo. Ei mitään, Mittanauha on yleensä parempi. No se voi se vaaka. Joo. Ei mitään, kiitos oikein paljon. Kiitos. Nähdään taas. Nähdään. Mukavaa päivän jatkoa. Joo, sitä samaa. On tää vaan vitu hienoa, kun kaikki tämmösiä välineitä on riisikeitintä. Ja sitten on tommonen möhötin, slow cooker, pöhötin. Siellä on nyt joku 2,5 kiloa lihaa odottamassa, että se on ollut siellä 7 tuntia, että siitä tulee revittyä. Siitä saa joku 13 annosta ruokaa tälleen dietillä. Helpottaa hiukan elämää, kun ei tarvitse koko ajan funtsia, että mistä seuraava ateria tulee. Ja että millaiset makrot siinä kun laskee tosta vaan. Mulla on kalorit 2 tonnissa. Tässä on mun tekemää slow cookerista tehty ulkofileistä pulled beefia, riisiä, raajuustoa, kurkkuu, tomaattia, 650 kaloria, 50 grammaa proteiinia, hyviä hiilareita, ei turhemmin liikaa rasvaa, vaikka tietysti vähän enemmän kuin jossain kanarinnassa, mutta toimittelee. Ei sitä tarvitse syödä kuivaa kanaa ja kuivaa riisiä, jos diettaa. Internet on kaikki ohjeet täynnä, jos se itse keksi. Ja sit siihen kylkeen, kun ottaa vielä tommosen sokerittoman limsa, laihduttaja unelma, tai yksi parhaimpia apulaisia pitää vattaa vähän täynnä ja sama keihimo tyyntettyä, niin on se. Let's get it. No niin. Se olisi aika lailla eka viikko diettiä pulkas. Nyt on siis sunnuntai. Dietti alkoi maanantain. Mä perjantain tulin siihen lopputulokseen, että mä nostan kaloreita pyöreä 500 kaloria. Eli se, että se on nyt 2500, saa heittää siinä 2400 ja 2600 välillä. Mä söin perjantain sen verran. Ja sitten lauantai mä kävin juokseen ja sitten sen 13 kilsan lenkin pari tuntia aamupalan jälkeen. Ensimmäinen kerta, kun on koskaan juossut niin paljon. Se vähän semmoista haastetta, että kun verikaan juoksin, niin mä siinä vähän lesoilin ja mä olin että kyllä periaatteessa maratoni juoksee niinku, mä en tiedä jotain mun omin voimafantasioita, mutta silleen, että kyllä maratoni pystyy juokseen tahdonvoimalla, jos on perushyvässä kunnossa. Niin sitten me vähän niinku päädyttiin siihen, että juostaan niin kauan, kunnes jompikumpi lopettaa, mutta sitten me tultiin semmoiseen yhteispäätökseen, että juostiin, kun oltiin siksakkiin tarpeeksi vetty siellä mettässä, että juostaan nyt vaan niinku takaisin, mistä tultiin. Ja sitten tuli semmoinen 13 kilsaa. Ja kyllä sen jälkeen oli jalanpohjat kipeät, en tiedä, ottaisiko uudet kengät hommat tai jotain muuta. Mä en tunne semmoista kauheat nälän tunnet dietillä, semmoista niinku vattas olevaa semmoista, että niinku pakko tarvitsisi syödä, vaan se on enemmänkin mulla siitä kiinni, että mulla on niinku himoja ja sitten mä huomaan, että mulla on energiavajetta ja kaveri sanoi mulla viikon ajan tossa, että äijä tarvii kyllä lisää hiilareita, että sun pää ei toimi yhtään. Heitti ajatukset eikä pystynyt kuuntelemaan eikä keskittyä välttämättä, niin ehkä se oli ihan hyvä ajatus nostaa kaloreita. Käytiin tosiaan juokseen siinä lauantain ja mä nukuin sen jälkeen lepposat päikkerit, kun oli käynyt sit toisen kaverin kanssa vielä vähän keskustassa pyöriin ja jotain muuta. Sitten kaveri oli soittaa DJ:n, tai on niinku yhdessä raflas DJ:n ja meni sit siinä chillaa ehtooksi vielä viimeisen tunnin, kun se mitä se oli. Ja äijät lähti sit syömään pari järkkäriä ja sit tää DJ-frendi ja sit mä olin silleen, että mä tuun mukaan, mä tuun seuraksi, mut sit mä tein semmosen pizzamestaan ja sit mä olin silleen, että kyllä mä nyt vinksit voi ottaa ilman kastiket ja laskin niistä kalorit joku 800, että mulla oli sen päivän kalorit täynnä, niin että tää on nyt mun huomisen aamupala. Mut sit kun kello on jotain 2 yöllä ja sä syöt wingsseja, missä ei oo kastiket ja kaverit vetää pizzaa siinä vieressä, niin totta kai mä sit menen ottaa ranut kaikilla moisteilla siihen kylkeen ja siitä tulee joku 700 kaloria melkein lisää. Sitten tuli kauhea morkkis. Mä olin silleen, että ei saakeli, että mitä mä mennyt tekee, että mut anna pikkusormen ja sit se vie niinku koko käden. Ikävä tunnelma, sit tuli paha mieli. Sitten tuli vielä valvottua. Sitten mä tajusin, että nyt sunnuntai tosiaan, että tämän päivän syöminen tulee olemaan vähän piruikävää, kun sieltä puuttuu se reilu 1000 kaloria. Että 1000 jollain tarvitsisi pärjätä ja tänään on ollut myöskin salipäivä.
Se on kivaa, se on mukavaa, se on hienoa. Herännyt tosi myöhään, syönyt omenaa ja mennyt salille. Silti tuli otettua Maximei, mikä mulla on semmonen treeniohjelma, että mulla niinku on 2 päivää voimaa yläkropalla ja alakropalla ja sit 2 päivää periaatteessa hypertrofi lihaksen kasvatusta alakropalla ja yläkropalla. Niin tänään on sit tää voimapäivä, niin tää nousee silleen progressiivisesti koko ajan ylöspäin, kunnes tulee sit taas lepoviikko ja sit lähdetään otetaan muutama askel taaksepäin ja sit taas noustaan se 2,5 kiloa esimerkiksi per nosto, niin, tai niinku 5 kiloa, riippuen mikä nosto on ja tälleen. Tosiaan nostot onnistui ihan hyvin, ei siinä mitään. Mä en oo vieläkään syönyt niinku mitään muuta kuin sen yhden omenan. Sitten mä oon juonut hiilihapotettua vettä ja vettä. Nyt sit tämän päivän ruoka koostuu maitorahkasta, proteiinijauheesta, vähän kaurahiutaleista, hiukan maitoa. Mä toisen omena jossain kohtaa ja sitten siinäpä se aika paljon maitorahkaa ja proteiinijauhoa, että saa niinku makrot tasoteltua jonkun verran. Et siellä on yli 100 grammaa nyt rasvoja. Tai silleen, että koko päivässä, nyt kun tulee kalorit täyteen ja mä lasken ne valmiiksi, niin siellä on yli 100 grammaa rasvoja, mitkä on normaalisti jossain 6-70 dieetin aikana. Et ei tuu tarpeeksi hiilareita, mutta proteiinit mä saan taputeltua ihan oikeisiin. Et ei tää semmonen kauhea katastrofi ole, että pikkasen joutuu nälkää kärsimään niin sanotusti, vaikka mä sitä niin hirveästi kärsin ja sit semmoista energiavajeita semmoista mähinää. Mä oon ollut aikaisemmin dieteillä, en oo käynyt niin kauheasti missään ulkona ja ollut sillä tosi semmonen strikti. Ja nyt sit huomasin, että jos menee johonkin tommoseen paikkaan, niin sit täytyy olla joko rautainen tahto ja olla siitä kiinni, että ei niinku oikeesti ei sit ota mitään. Menee kotiin syömään tai sit jättää oikeesti menemättä. Et olkoon kuinka kova tahto vaan, niin kaikilla ihmisillä on semmonen kohta, missä kohtaa ne katkee. Ja mä en tiedä, onko se mun sisäinen joku addikti, mikä tekee myöskin sen, että sit kun mä syön vähän jotain, niin sit mä oon se, että tarvii saada lisää. Mut sillä ei meitä ole suunniteltu. Et jos me ollaan ravintovajeessa, niin me yritetään pitää kaikin tavoin niin kuin siitä rasvasta kiinni ja siitä meidän kaikesta. Niin sit kun tulee jotain ruokaa, mistä saa paljon sitä irti, niin sit totta kai on silleen tänne sitä heti. No, virheet täytyy tehdä, niistä täytyy oppia. Kalorit ei kuitenkaan heitellyt ihan älyttömästi ja näin, mutta se, että pysyy raiteillaan, niin ehkä jätetään ne roskasyömiset siinä deload-viikolla. Tähän loppuu video. Mä tiedän, otaks mä vielä huomenna aamulla jonkun punnituspätkä tähän. Ja näin. Ehkä. Ja sitten loppuun tulee nyt maksimipetoi. Elikkä siinä tulee tänään mitä mä otin. Leuat ja pystypunnaruksen maksimit. Mitä on niin koskaan ottanut. Sitten penkkivideo, mikä on muutama viikko takaisin. Saman verran mä otin tänään. Pikkasen keposemminkin ehkä. Ensi viikolla tulee taas ehkä 2,5 kiloa enemmän. Koitetaan. Sitten mave ja kyykky, minkä mä otin tossa tiistain. Eli dietialoituksesta niin seuraavan päivän maksimit, mitä on koskaan ottanut kummastakaan. Siinäkin se, että se mave, niin mä otin 10 kilo korotuksilla silleen, että musta tuntuu, että ehkä mä saisin vielä enemmän, jos mä en polttaisi itteeni loppuun. Plus, että mä olin ottanut kyykky siihen samaan päivään ennen. Ja senkin oli tehnyt silleen porrastetusta, että 10 kiloa kohotuksilla. Ja silleen, että jokainen sarja on niinku pikkasen lyhkäisempi, kun mennään sinne maksimeihin. Joo, ei kai siinä se kummallisempaa. Tyhmästä päästä kärsii koko ruumis tämmöstä sörsseliä mä en syö. Saa makrot kohilleen. Hahana. Se on rauhallinen kesän tyyli. Mä en se, kun alkaa etsiä valmennukset ja kaikkea vaan nyt kyllä paskaa. Saa. Jee. Hyvä niin, sä oot oikeesti. Hyvä. Porukki on paska.
Pikkuja. Nyt tehdään tämmönen vähän kevyempi, hiilihydraattirikas aamupala, kun mulla on parin tunnin päästä aamureenit. Tänään on iltavuoro. Tuli yllätyksenä semmonen tieto. Ei haittaa. Saipahan nukkua, kun on tottunut olemaan vapaalla. Sen laitetaan 80 grammaa kaurahiutaleita. Abouttia rallaa. Kissa auttaa. Sitten 40 grammaa suklaaproteiinia. Jauhetta. Tulee tästä tulee aika paljon niinku mokkapalan makune. Jos mä olisin bulkilla, mä lisäisin tähän vielä myös maapähkinävoita. Mutta nyt mä en viitti, kun siitä tulee ylimääräinen 150 kaloria abouttia rallaa. Tai riippuu kuinka paljon mä laitan sitä. Et joskus mä laitan sitä niin paljon, että siitä tulee melkein 200 kaloria lisää. Tätä tulee joku 40 grammaa. 200 grammaa maitoa. Mä käytän täysmaitoa aina. Et jos on semmonen dieetin vaihe, että ei pysty käyttämään maitoa tai täysmaitoa, niin sit mä en käytä maitoa lainkaan. Tää on tämmönen joku aivoihin porattu juttu joskus. Täysmaitoa olla pitää. Tässä kohtaa kannattaa tosiaan vähän ravistella, ettei se heräjauhe ja noi kaurahiutale jauho niin tartu ton reunoihin. Otetaan vielä viikon jälkeen maanantai aamupaino. Katsotaan mitä näyttää. Okei. Okay. Eli se näyttää 86,6. Eli se on ikään kuin olisi 2 kiloa lähtenyt painoa viikossa. Voimat on pysynyt entisellään, ei siinä. Tosta on varmaan kilo niin kuin nestettä. Suurimmaksi osaksi lähtenyt lihaksista. Jonkun verran ehkä kuivamman näköinen kaveri. Ja näin. No. Suunta on hyvä, ei haittaa yhtään, että mä lisäsin sen 500 kaloria dieettiin, koska noin paljon ei tarvitse kyllä viikossa lähteä. Mut toi oli hyvä ja positiivinen aloitus, ja sit se, että tosiaan kun voimat on pysynyt suurin piirtein samana ainakin ylärapas, niin bonari. Unohtui kuvat se vielä loppusekoitus tuossa blenderissä. Mä oon nyt tää imassu. Tosiaan tässä on 75 grammaa hiilareita, 650 kaloreita pauttia rallaa ja proteiini 48. Tästä saa hyvin energiaa reeniä ja tosiaan maistuu aika pitkälti mokkapaloilta, varsinkin jos siihen laittaa peanut butter joukkoon. Sitten loppuu vielä. Kiitos kun jaksoitte katsoa, jos olette kattonut tän saakka. Mulla tulee ehkä lisää videoita, ehkä ei tuu, riippuu mun se vastaanotto tää saa. Ja se, että kiinnostaako tää homma oikeesti mua. Who knows? Tää on tämmönen koitos. Katsotaan, mitä tästä tulee. Seuraava video, jos mä teen, niin se on rakennettu vähän paremmin. Ehkä. Tai sit se on vaan joku yksitoikkoinen video, missä mä selitän jotain mun ajatuksia liittyen diettaamiseen tai elämään. Tai joku video, missä mä menen vääntää musiikkia tai mitä vaan. Katsoo mitä elämä tuo tullessaan. Tää ei välttämättä oo semmonen pelkä fitneksen kanava, tää saattaa olla myös vähän kaikki kanava. Katsotaan. Nähdään ensi videossa.